Eko 2. 5, 4, 3, 2, 1 ja menee 20 vasen täys, 200. Oikee täys. 100. Oikee täys, älä. Jatkaa vasen täys, lopussa keskeltä yli. Ja 70 oikee eri. 50 vasen nopee plus alas. 80. Tässä oli se uusi paali. Oikein helppo, lopussa sisältä yli. 60 vasen täys notkoon. 60 nyppy oikein laita täys. 80 vasen eri plus 100. Oikein helppo. 50. Oikein täys alas älä. 100. Silta oikein eri tarkka. 50. Vasen täys. 40 oikein täys. 50. Vasen helppo pyöreä pitkä kirraa lopussa. 80. Oikein täys miinus. 181. Nyppy jatkaa oikein eri älä tolppa. 60. Vasen täys 120. Vasen eri älä tolppa. 140. Oikein eri. 60. Vasen eri. Ja 40 oikein nopea plus älä. 160. Oikein täys. 40. Vasen täys. 80 vasen täys miinus ja 80 vasen eri. 250. Oikein helppo pirun pitkä kirraa lopussa. 50. Vasen helppo pitkä. 120. Vasen eri plus 100. Oikein helppo 40. Vasen täys älä tolppa 60. Oikein helppo älä tolppa 101. Oikein helppo yli 40. Vasen eri pitkä pyöreä 181. Oikein eri miinus 80. Vasen täys 130. Vasen nopee 50. Ja oikein eri 100. Oli aika haiva. Eikö yksi mutka vasen täys maali. No tuli se ainakin aika yrkällä. Tuli.